Yövuoronko matkalla? Niin. Kaikki hyvin? On. Miten niin? Joo. Niin. Kaaduin päin ovenkahvaa. Thank you.
Piru parka. Äläpä vittuille siinä. Mietipä itse. Kestäsitkö sellaisen noita akan kanssa? Thank you.
Klaus? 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 Oletko nähnyt Klausia? Miksi? On hukassa. Se kai meidät kaikki joskus perii. Voinko tehdä jotain? Kerro jos näet. Onko niitä sinun kirjojasi koskaan julkaistu? Joko Klaus löytyi? Ei ole näkynyt. Eikä tule näkymään. Mitä? Se ei lyö sinua enää koskaan. Miten niin? Minä hankkiuduin siitä eroon. Miten niin? Lopullisesti. Suo anteeksi.
Tajuatko sinä saatana tuhella, mitä olet mennyt tekemään? Minulta meni vuosikausia sen reppanan kouluttamiseksi. Ja heti kun aloin uskoa, ettei se enää karkaa, niin sinun piti mennä tappamaan se. Mutta kyllähän sinä sen tiedät, että jos minä sain sen koulittua, niin kyllä minä koulin sinutkin. Poliisista päivää. Olisiko teillä hetki aikaa vastata pariin kysymykseen? Näyttää siltä, että naapurini on joutunut henkirikoksen uhriksi. Voi ei. Ei kai vain. Tää homojen tekemiä intohimorikoksia, niin kuin sanotaan. Maltatteko odottaa hetken? Minulla on kotityöt kesken.